Toinen parista pallosta tohon, toinen tänne. Ja käännytte katsekontaktiin ja uudestaan lähtee. Oikealta ohi mennään. Tarpeeksi ajoissa. Suu kiinni. Hyvä harhautus. Pysähytte päädyssä aina eikä katsekontaktiin ja lähtee siellä. Aikaisemmin meillä on vähän harhautus. Ulkosyrjällä ohitus. Vasemman jalan ulkosyrjällä ohitus. Justiin! Kattokaa vielä. Niin, just Veera sille. 1. Pysäytä. 2. Vie pallo jala ees tosta ja 3 ohi. Sille rupee lisää vauhtia vaan. Yhden jutun näytän vielä. Anna Ville pallon. Mulla on hirmu hip-hoppi tässä aina välillä. Kattokaa nyt, että se oikeesti ois harhautuksen näköinen. Nyt Villellä kun rupee sujuu, oot lisännyt vauhtia, niin yksi semmonen tärkeä elementti, että saadaan se puolustaja luulemaan oikeesti, että mä oon tonne menossa. Kun pysäytätte sen pallon, niin ottakaa se yläkroppa mukaan. Nyt se näyttää niinku pikkusen tämmöiseltä se tekee. Et sinne yläkroppan mukana, ei se oikeesti hämäänny sen vastusta. Niin ottakaa se yläkroppa mukaan. Eli se kääntyy. Jos mä oon puolustaja. Tuossa on puolustaja, mä oon pysäyttänyt pallon, vien näin. Ja yläkroppa on mukana vahvasti ja ponnistan. Ilman sitä yläkropan vientiä, jos tosiaan näyttää tältä, ei se välttämättä lähde se pakki siihen mukaan. Tuplana. Sitten kun ekana mennyt pysäytät oikealla, teet noin. Ja lähdetkin menemään, niin vietkin sen vasuri ohi ja sit vasuri ohi. Eli nyt pysäytät, viet oikein yli, noin, viet vasuri yli. Heti kun viet oikein yli, niin heti tulee vasurikin yli. Eikö Veera aikaan? Täällä on Veera tyhjä maalla. Valmistaa. Lähtee. Hep! Nyt puolustaa. Ja lähe Amanda! Veeralla kiire! Ja lähde Parena! Voit kääntää toisenpäin. Lähde Ville, Marlena puolustaa. Tuossa on verkko, no siinä on paljon. Lähde jo! Nyt oli kasvaa. Mene tonne tyhjään. Ja lähde Amanda. Ja Veera lähtee nopeasti kulettaa tonne päin. Missä tietysti tyhjä tila on. Kävele hitaammin pallon kanssa. Ja mä tuun täältä pakkina täydellä vauhdilla estämään, et se ei tee maalia. Mitä sun kannattais tehdä? Miksi sun kannattais tonne lähteä? Koska sä oot seli. Niin, ja mä oon lujaan tulossa, niin mähän tuun puolustaa tätä. En mä tiedä, että tässä vaiheessa meneekö Veera suoraan vai meneekö tonne. Jos se kääntää, niin kyllähän mulla kestää. Vaikka mä oon nopea. Sieltä lähtee sit liikkeelle. Noniin, anna mennä. Nyt. On loistavaa! Ja Veera! Veera! Otetaan alkuun uudestaan. Vuoropuoli. Lopetellaan. Sarjomme selkeä. Jää Marlena vaan puolustaa, kun hyökkäsit. Mä en muistanut, että ei. Niin, Veera lähtee. No justiin, että toi käy. Noniin, hei hei! Ville lähe! Marlena. Marlena lähe vaan! Loistavaa! Ihanaa! Marlena puolustaa! Lähti! Noniin, te maali ja tuu Ville vaan!
Hienoa, Ville! Tuohon asti. Erä 2. Out, Verä. Marlena, aloite. Ei. Ah, 1. Amppi jää. ai. Mene nyt sä voitat tän. Hyvä, Ville. Vasta hyökkäys Ville ohi. Oi. Hienoa, Ville. Villellä 12. Siinä on 2 vaihtoehtoa. Se on se pallo itellä. Joo, mut millä lailla? Nopeesti. Joo, mihinkä? Sillä sä pystyt jatkamaan. Hyvä. Löytyykö niitä vielä? Mä 2 asiaa hain. 2 vaihtoehtoa. Tai sitten pitää suojata niinku se. Ensin 1 vaihtoehto saada suojauksen. Jos ei, Tyhjätä. niin pääset heti minnekä. Niin minnekä suuntaan. No maali. Mikä on Hyökkäyssuuntaan. hyvä? Jos sitä eka tatsia ei pääse vetämään niin hyökkäyssuuntaan, niin sitten pitää saada niin hyvän suojauksen. Ja nyt jos se siihen suojaukseen mennään, mikä on ensimmäinen asia, mihin meidän pitäisi päästä pyrkimään? No sinne hyökkäyssuuntaan päin. Joo, millä lailla? Nopeesti. Joo, mutta millä lailla? Tuu puolustaja. Mä oon jostain sitä pyörähtänyt näin. Ja jos mä tästä yritän nopeasti, näin ja säkin teet nopeasti. Onks nää konsteja? No millä lailla? Silleen, että hirveän nopea kieka vettää, niin kun menee eteenpäin eka näin, ja sitten saa niinku rintamasuunnan tänne. Joo, no tässä vaiheessa nyt mä johdattelen tätä. Aluksi otettiin niitä harhautuksia, vaikka mä oon nyt selkä toiseen päin. Sitten otettiin se, mikä vähän tökki se askel yli. Nopea seinä siitä, niin aina pääsee irti. Hei. Onko Terävä liike syötön jälkeen, niin on pelattu. Lujuus. Aina suoraan. tilanne, missä esimerkiksi tätä voi käyttää? Ratkaisu. Tai sitten on, kun tässä ollaan, niin kuin Amanda sanoi, ottaa hop, hop ja päästä tähän tilaan. Ja silloin on käytettävä päkkiä. Tähän kiinnittäkää huomioon. Jos joudutte tähän tilanteeseen, millä konstilla ratkaistaan, että päästään tonne suuntaan? Onko se hop, hop vai mitä? Vai joku? Jokaisella on varmaan se persona. Pekka haluaa selkeästi näyttää tällä hetkellä jonkin omanlaisen. Mutta vuntsikka, se ei voi olla se, että lähdetään kuljettaa tarkkaan. Ja toinen juttu, mikä äsken niin näkyy silloin, kun Samuel niitä 91 kiusaamassa tuolla. Pienimuotoinen ongelma vähän niin kuin jokaisella. Marleenalla, siinä Villellä viimeisessä pelissä. Toki niin kuin hienosti tulit sitten, mutta oli aiemminkin mahdollista. Eli kun te pääsette siitä pelaajasta ohi, niin tässä vaiheessa ei kannata jarruttaa, vaan pam, sinne hyökkäykseen. Eli nyt tapahtui muutaman kerran sille, että te olitte jo pelaaja ohi ja jostakin syystä jäitte harhauttamaan tai pysähyitte, että pelaaja kerkesi uudelleen tänne ja sitten jättiin kikkailemaan ja kohta oltiin taas tässä tilanteessa. Eli silloin kun te olette ohi sitä pelaajasta, niin silloin vauhtia vaan lisää. Eli siinä just tulee se ulkoterällä, jos se suunnattaa, että se suuntautuu se ohituskoski sinne taakse, ei tänne sivuun. Ja siinä ne, kun saadaan se suunnattua ohi, niin 3 eka askelta on selkeästi nopea. Hyvä. Tossa poikin jatketaan sama peli. Laitetaan pallot kyllyjä vastaan. Loistavaa! Veera, sä olit vähän Yksi pojo. Minä kerrotaan Joo, mutta muista, ei elä vielä. Muistatko?
Sillä on kauhea etu siihen ekana tulevan palloon. Se kumpi pääsee tekemään sen aloitteen. Ja nyt niin tuossa Marlena oli ensimmäinen, joka oivalti sen, että se voi ottaa joko käännyt ja ottaa ilmasta jo se eka kosketus. No sä kumminkin tiedät milloin se lähtee. Noniin. Noniin, olit lähellä. Hyvin luettu, Ville. Kato, kun olisit puolustanut, nyt Ville napsii 2 pojoa siitä.